ICT-teollisuudessa maailmanlaajuisesti on meneillään erittäin nopea murros. Lähtien uusista palveluarkkitehtuureista, uudet teknologiat, kuten pilvipalvelut, merkittävä kustannustehokkuuden hakeminen niin julkisella kuin yksityiselläkin sektorilla. Samanaikaisesti, kun on näin massiivinen muutos meneillään, niin tämän yritykset ja yhteisöt joko katsovat isona mahdollisuutena tai uhkana. Itse uskon, että tässä on erittäin suuria mahdollisuuksia meille Suomessa. Innovatiivisuus on aina ollut, tulee aina olemaan meidän toimialalla todella tärkeää. Meillä Suomessa on entistä tärkeämpää pystyä yhdistämään voimavaroja niin akateemisen tai tutkimuspuolen kesken kuin julkishallinnon ja sitten itse yritysten kesken. Minusta tämä on yksi tärkeä näkökanta. Toinen vähintään yhtä tärkeä näkökanta on se, että luomme entistä läheisempää yhteistyötä startuppien, keskisuurten ja suurten yritysten kesken. Minusta usein esimerkiksi mediassa painotetaan aina yhtä näkökulmaa kerrallaan. Meidän varsinainen voimavara on liittoutua innovaatioiden ja kumppanuuksien ympärillä näiden kaikkien eri kokoisten yritysten kesken. Meillä Suomessa on mielestäni erittäin hyvä kilpailukyky jo tänä päivänä. Minkä takia? Ensinnä tulee mieleen erittäin hyvä tekninen osaaminen ja koulutustaso. Tämä on ollut meillä vahvuutena jo pitkään ja tätä meidän tulee kunnioittaa suuresti. Samanaikaisesti näen, että meidän tulee tehdä paljon enemmän töitä sen eteen, että entistä suurempi osa opiskelijoista ja jo työelämän parissa olevista ammattilaisista viettävät paljon enemmän aikaa maailmalla rakentaakseen omia verkostoja, nähdäkseen eri kulttuureita, eri liiketoimintamalleja, uusia kumppanuusmahdollisuuksia. Eli nostaisin tässä kehittämiskohteena ennen kaikkea tämän maailmanlaajuisen verkostoitumisen ja osaamisen. Näitä kun yhdistetään hyvään yrittäjyyteen kaikissa eri kokoluokissa, niin eihän siitä voi tulla kuin hyvää jälkeä.